No niin, moro. Äsken, en tiedä milloin otan tämän video, mutta 13. päivä, eli lauantaina, niin eilen, tänään, huomenna tuli tämä video. Ei tämä video, kun siis mun My Day video. Ja mä kuvaan nyt heti perään, venätkää sekka. Yhden toisen videon, minkä aiheena oli semmoinen kuin 11 kysymystä ja 11 vastausta haaste. Otin tän tosta EdSpeaks-kanavan haltijalta. EdSpeakiltä ton jutun, niin joo, aloitetaan sitten. 1. Milloin ja miksi aloitit vloggaamisen? Aloitin alle kuukausi sitten, ja miksi, koska se vaikutti mukavalta, mä tykkään esiintyä kamera edessä ja mä tykkään katsoa vlogivideoita. Eli jos teillä siis itsellänne on vlogivideoita, niin linkatkaa tai siis pistäkää viestiä ikään kuin tsekkaamassa. 2. Mikä on suhteesi uskontoon? Rippikoulun olen kyllä käynyt, mutta en mä sinänsä usko mihinkään. Et periaatteessa luokittelisin itseni ateistiksi. En tiedä. 3. Jos saisit olla kuka tahansa muu, kuka olisit? Robin tai Tuuli? No ei en mä oikein tiedä. Ei mitään haju. No, joku kuuluisa skuuttaa tai räppäri tai vloggaaja. 4. Top 3 herkut ja kautta mätöt. Tarkoitaanko herkuilla ruokaa? No, jos tarkoitaan, niin makaronilaatikko, mättö ja taffel tube. Semmoisessa oranssissa paketissa olevat uudet sipsit. Vähän sama kuin Pringles, mutta taffeli vaan. Ja joku suklaa, en mä tiedä. 5. Jos perisit koko sukusi omaisuuden nyt, mikä olisi parasta tai mieluisinta, mitä jäisi käteen? En mä halua ajatella tollaista. Varmaan tai tauluja. En olla enempää kertomaan, mutta joo. Jotain sellaista, ei ole mitään hajua. Paras vuoden aika, perustele. Kesä, koska silloin on lämmin, silloin voi skuutata, silloin voi käydä uimassa rannalla, silloin voi tehdä mitä tahansa, koska silloin on vaan lämmin. Mutta tästä Suomen kesästä ei paljon puhutakaan, koska silloin todennäköisesti sataa vaan vettä ja kaikkea tällaista skeidaa. 7. Mainitse 3 asiaa, joihin kiinnität huomiota vastakkaisessa sukupuolessa. Luonne. No totta kai on se ulkonäkö ja pituus. Vasen etusolmu 8. Vasen etusormesi ampui juuri nyt luodin. Miten kävi? No just ampui toin itseltäni kivekseni pois. Ei siinä mitään muuta. 9. Uskaltko olla oma itsesi? No kyllä uskallan, paitsi jos on uusi kaveriporukka, jos mä oon esimerkiksi esimerkiksi tämän Jarkon kanssa tässä jonkun friendin kanssa. Eikö siis on Jarkon ja jotenkin sen kaveriporukan kaa, voit mennä pois. Jarkon ja sen kaveriporukan kaa, mitä mä en tunne, niin sitten on aika paljon hiljainen. Mutta jos mä esim. Seuraavan päivänäkin niitten kaa, niin sitten mä puhun ja oon ihan oma itteni ja sekoilen ja mitä kaikkea mahdollista. 10. Mitä pelkäät? En mä oikein tiedä. Sitä, että menettää jonkun läheisen. Tai
En mä oikein pelkää mitään sinänsä. Kauhuleffa. No ei. Puuhapete. Ja Antti Tuiskuu. Kauanko sinulla meni vastata tähän haasteeseen? No tossa tää kamera väittäisi, että... Tää kamera väittäisi, että 5 minuuttia 30 sekuntia juuri nyt. Ja tota... ei siinä sitten sinänsä muuta. Siinä oli se haaste. Olisiko jotain haasteita, mitä haluaisitte muuta? Voisin mennä oikeasti toteuttaa jonkun. Ei, älkää pyytäkö kanelihaastetta tai mitään tämmöstä käytettyä kuulunutta skeidaa. Koska mua ei oikeesti vois vähempääkään kiinnostaa semmoista. Koska ne on vaan niin niinku käytetty ja ei niitä jaksena kattoo. Just joku semmonen hauska haaste. Juokse alasti bananipuvussa. Häh? Ei bananipuvussa voi juosta alasti. Juokse alasti kampissa soittain torvea ja samalla juot borskeittoa. Kyllä, toteutan se heti. Näin. Mut onko jotain toiveita, mitä haluatte minulta? Joo, siinä sitten oli. Ensi video sitten. Voisi itse asiassa kyllä pistää tämän videon tänään vielä. Eli 13.4. Ja sitten mä pistän huomenna vielä jonkun. En mä tiedä. No mut hei. Tänään oli mahtava päivä. Ja kattokaa, eikö näytäkin ihan kuulosti siivet? I believe I can fly. Ai. Joo. Mä alan nyt lopettelemaan. Minun videon pituudeksi tuli 7 minuuttia. Kiitos jos katsoitte. Ja hyvää yötä, hyvää aamua, päivää, mitä liian onkaan. Se on hei hei.